päivää. Jos haluat katsoa perjantaina liveen, niin tää tosiaan lähti kaikki nyt pois. Ei oo enää mitään. Tää tuli melkoinen kasa kaapelia ja tuolla on nuo kotelo-osat ja oli siinä hommaa joku 6 tuntia siinä meni. Ei ollut ihan pikkujuttu. Tässä on tosiaan tämä kotelo. Ja näiden palojen yhdistys tapahtuu näillä Piltman vanttiruuveilla. Ja sitten nämä palat kohdistetaan näillä parilla levynpalasella, mikä tuossa ylhäällä ja alhaalla, niin että ne menee justi oikealle kohdalle. Ja ne saa vaan työnnettyä nuo palat toihinsa, tai siis oikeastaan vedettyä näiden avulla. Tosi helppo homma. Ja ne tosiaan tuli näihin kierretankoihin kiinni nuo vanttiruuvit. Niin. Semmonen systeemi. Ja tosiaan täältä lähti tuo pohjan levy tuonne kontin pohja. Mullahan tossa oli semmonen levy tässä kohtaa. Että tuo pohja oli täysin tasainen, niin tuo on tosiaan se levy siitä. Täältä lähti kaikki kaapelit pois. Yhden maartuksen mä jätin, kun tässä ei oikein ole hyvää maatuspiste takana kuin tuo noin. Niin. Tai nuo turvavyön pultit, niin mä tuohon yhden jätin. Tää tulee kumminkin talvella jotain settiä. Tulee testiin. Tää tosiaan jäi nämä etupään värkit vielä kaikki. Niin. Eli periaatteessa tästä kohtaa taakse lähti kaikki. Tuolta lähti tosiaan nuo vahvistimetkin. Tuonne tulee vähän lisää lattarautaa nyt vielä. Tarkoitus laittaa tää sukkerkiä. Joo, täältä tämä näyttää nyt. Ja tosiaan tuo takapää ei ole enää niinku yhtään niinku vakion näköinen. Tuo älyttömästi vahvistettu. Ja nythän pitäisi näitä pilareita alkaa vahvistelemaan, kun täällä on tämmöstä ongelmaa, että ne alkaa repeilee nää B-pilarikin jo. Kun ennen oli pelkästään ongelma näiden C-pilareiden kanssa, mutta nyt alkaa nuo B-kin sitten repeilemään jo. Nyt olisi tosiaan akustoa sitten myyntäväksi asti. Käydään katsomassa. Täällä olisi tämmönen 3000 faradi konkkapaketti. Eli tässä on siis 1, 2, 3, 4, 5 ja 6 500 faradin sarjaa. Niin tästä voi pistää tarjousta, jos kiinnostaa. Tämä arvo on semmonen 2000 €, mutta sieltä halvemmalla tietenkin lähtee, että en mä tästä ostohintaa ole pyytämässä. No tosiaan siitä voi tarjota jotain, ja sitten näitä 90 amperitunnin kennoja. Nämähän on kohtuu uusia, niin noistakin voisi tarjota jotain. Näitä on tosiaan 3. Tässä on 2 ja sitten mulla on vielä 3 muualla. Niin tosiaan nekin on ihan myynnissä. En nyt tiedä sitten, että mitä seuraavaksi tapahtuu, että varmaan
varmaan alan suunnittelemaan sitä piikkisettiä sitten seuraavaksi. Ovethan tässä pysyy samoina, että mä niillä varmaan tee enää mitään muutoksia, jos ei nyt innostu. Ja tosiaan sitä akustoa tähän päivitän ainakin ja tämmöstä pientä nyt talven aikana. Ja tosiaan nämä tiivisteet oli revennyt tosi pahasti, niin piti korjata. Tämä oli mennyt tuolta väliltä ja tämä oli mennyt koko matkalta tuonne asti revennyt. Tää on sillä vissiin vähän ollut painetta. No joo, mutta eipä tässä tällä kertaa enempää. Mä lyön tohon vaan tuo pohjalevy vielä kiinni ja lähden testaamaan, miten hyvin tää nyt kiihtyy, kun ei oo montaa 100 kiloa ylimääräistä painoa.